No niin, se olisi MD Animations täällä, tai MD Gamer 101, mutta tää on mun ensimmäinen animaatio, mutta ennen kuin mä näytän sen, niin mä haluan sanoa, mä tiedän, että tää on aivan surkea. Mä tiedän tän. Mutta tää on mun 3. animaatio ikinä. Niin tänä vuonna, tänä vuoteen. Ja sitten tää on tosi lyhyt. Mä oon silti nähnyt tähän paljon vaivaa, mutta että olkaa reiluja ja tykätkää ja näin, että. Mutta eiköhän nyt laiteta video pyörimään. Nauttikaa. Tämmönen ihan lyhyt. Sori. No niin, nyt. Joo, semmonen pikku animaatio, että se oli huono ja lyhyt, mutta mä nyt tästä eteenpäin, niin mä yritän panostaa näihin vähän enemmän. Mutta tää oli tämmönen pieni ensimmäinen animaatio ja mä oon vähän kipeä nyt itse asiassa samalla. Mutta te saatte nähdä sitten seuraavan animaation kun se tulee. Heipä hei.